Toivottavasti on nyt Helsinkiin muun muassa lisää liikuntapaikkoja, nuorisotiloja, lisää vegaanista kouluruokaa ja ilmaisia tapahtumia. Eikö sunkin mielestä Helsingissä on vielä aika paljon parannettavaa? Ruudin ydinryhmä on helsinkiläinen vaikuttamisryhmä, joka koostuu 20-13-17-vuotiaista nuoresta, jotka tekee parempaa Helsinkiä muiden nuorten kanssa. Nyt on sun vuoro vaikuttaa siihen, millainen tulevaisuuden Helsinki on. Äänestä suosikkiehdokasta se Ruudin ydinryhmän vaaleissa 3-17.11. osoitteessa ruudin.net. Lisätietoja äänestämisestä löydät samasta osoitteesta. Äänestäminen on helppoa ja äänestäminen on myös tärkeää, joten tuu säkin mukaan.